Hiljaa! Se on myös hiljaa. Kiitos. No, nyt me vedetään tämmönen mukava pikku näytelmäsketsi, jota tää ei ymmärrä kuulemma, mutta ei se mitään. Hän osaa tarpeeksi hyvin. Pointtina on, että te kaikki tiedätte tänne, että kuinka hyvin nämä suomennokset aina menee näihin ulkomaisiin elokuviin. Päätettiin sitten ottaa oma versio tästä näin hienosta suomentamisesta, niin me teemme tästä tällaisen itämaisen näytelmän Miikan kanssa. Ja emme tiedä mitä se sisältää, mutta meidän tulkkaaja tässä varmaan kertoo meille sen pian. Pääs lavalle vaan. Haisvaa jäälyä! Miksi sienet ovat kadonneet? Puntikaala! Kävin eilen bussikaljalla. Tuota! Kädessä se kalauseeka. Pustikalet eivät liity sienenmetsästykseen. Mutta kun se oli mangoviiniä. Hallo? Mangoa! Mango on oikeesti hyvää. Sinä mangopäinen pussikaljan metsästäjä. Ja paitsi ne sienet oli mun. Etkö ymmärrä? Voisitko jatkossa olla syömättä minun sieniä? Syytätkö minua sulta metsästäjää sienistäsi? Minä tiedän, että sinä myit niitä iltatorilla. Suuri metsästäjä ei syö sieniä. Mutta minä syön. Haluanko siis teitä? Antaudun sinulle. En halua tietää enempää. Vain tänä yönä. Kutsu koskee vain sinua, ei avekkeja. Meille tulee olemaan niin hauskaa. Tekstejä, jota ei voi kääntää. Vielä puheennos on loppu. En vieläkään tarjoile sieniäni sinulle. Mikä Pensalo? Ei voi kääntää näitä, kun on ihan tämmöisiä normaaleja äänätyksiä. Tiedän, että ymmärrät. Siis tänä yönä nainen. Löytäkäämme yhteisen sävelen jostain muualla. En oikein tiedä, haluanko sitä. Tuo on Jukka Ketkä menee väsynyt. sekopäisiksi, pitäisikö lopettaa? Näemme siis hotellihuoneessa ja tämä sketsi loppuu tähän. Kiitos.